Hei joo, mulla on saletisti kummin auto polttaa, vaik kummin poltto sinänsä on amatöörihommaa. Meikä polttaa vanteita, koska mulla on varaa autolla ajaa ja 400 kaahaa. Nimenä on Ari, alla niin on aina Pemari. Täydellinen auto, valtateiden kauhu. Mulla on metrin rantilla lippivanteet, enkelin silmät ja manuaalivaihteet. Nyt on aika näyttää mun ahtimia käyttää, näyttää miten huutaa mun hukkaputki hunajaa. Mulla on koneessa tänään kaikki osat kiinni, kullasta laakerit, hitarista akselit. BMW on valinta siis jälleen, nilsiästä Kuopioiden takkas pitää jälleen. Hiuskarvaakaan ei mun kaaren välin mahdu, nähdään valoissa, ai sulla on pelkkä lastu. Mulla on voimaa, kumi polttaa, yeah! Laitan Pemarin pelin, katsotaan mihin se riittää. Kierrokset kaakkoon ja ahtoja lisää. Mulla on voimaa, kumi polttaa, yeah! Rajoitetta vaste aina 16 tonniin, kyllä tällä jaksaa koko illan jauhaa. Taas lähdettiin mun pemukalla polttaa, Ipe on messisiona, Passatilla johtaa. Etuvedot on out, mutta joillekin ne käy, ketään ei näy, joten kaasujalka käy. Itse saanut kanoa mun Pemarista irti, hevosvoimii näin paljon eikä vielä nitrotkan kiinni. On saletisti kuumi turbottaja näillä mailla, ei vaan teillä vaan puhtaalla ahtovoimalla. Vieren tulen valois Audi puhkuen uhoo, melkein säälistä katson kuskin hikistä ruhoa. Mut pakkohan se on tässä pienemmille näyttää, kuka voima käyttää, tajunnan räjäyttää. Valo vaihtuu vihreäksi, tunnelma kireäksi, kun kaksi petoa kaahaa, mut toinen niistä laahaa. Ei voi kun ihastella mun Pemarin voimaa, varttimaili sekunnissa että tekee poikaa. Mulla on voimaa, kumi polttaa, yeah! Laita Pemarin pelin, katsotaan mihin se riittää. Kierrokset kaakkoon ja ahtoja lisää. Mulla on voimaa, kumi polttaa, yeah! Rajoitinta vaste aina 16 tonniin, kyllä tällä jaksaa.